Terve ja tervetuloa Aleksanin pariin tänään. Tänään onkin erikoinen päivä. Aion tehdä kodin netherin ja yrittää selviytyä siellä sellaiset parisen viikkoa. Mitä mä sanottaa mukaan on lähes 2 stackia leipää, 2 stackia noita jutskia, puuta, oven, tai ovihan kraftataan aina lisää, aironhan kun 3 stackia enderhelmiä ja cobblestoneja 3 stackia ja stacki soihtuja. Ja säännöt tässä hommassa on se, että koti on rakennettava puusta. Eli netherissä ja puusta rakennettu koti. Ei mikään mahtavin idea, mutta sellaiset säännöt olen laatinut. Tästä nyt mennään netheriin ja sitten etsitään hyvä paikka kodille. Ja suojaa minulla ei ole päällä, kuten näette. Voi vitsit, heti aluksi jotain on kimpussa. Miten mä noita vastaan pärjään? Juostaan karkuun. Vai mä juoksen sitä päin? Parempi sekin kuin ei mitään. Noin. Mennään vaikka tässä tämän vuoren yli, jos siitä pääsee hyvä. Karkuun pompi. Juokse. Joku on rakentanut villassa tänne torniin. On siinäkin ollut taisuksi. Älykkä. Samanlainen kuin minä. Tästä. Noin, tänne. Tää on turhan rauhallinen paikka mun kodille. Haluan haastetta. Täällä on joku käynyt joskus. Soul Sandin väle koti. Hei, kiitos. Hui vitsi. Siinä. Siinä meni sitten vähäksi aikaa. Toi. Framesit. Vai mikä se on nyt? Englanniksi. Ajetaan vaikka tohon saan. Noin. Selvisi hengissä. Ja sitten. Taitaa olla niin, että koko netheri on täynnä tavaraa. Pientä lakisuutta on huomattavissa. Kas glovestone ja sitä voi käyttää navalaistukseen. Varalta vaan tuossa mennään tällä ylittää. Tuota. Tuo ylällä vaikuttaisi olevan juuri sopiva paikka. Kodille.
Totoro. Eikö hetkinen. Tässä kohtaa. Tää on juuri sopiva paikka. Tässä näin. Tuolta pystyy ampua kastit ja niin, että on jännitystä. Tee vähän lautoja. Ja mennä kotiin. Tänne vaikka tämmönen aluksi. Ja... hetki pieni. Ja kommentoimalla ja tykkäämällä tästä videosta, jonka nyt teen, ja kaikista videoista, niin voitte auttaa minua selviytymään täällä. Että kun kommentoitte, niin mitä mä saan ottaa, niin mä voin ottaa sitten niitä. Ja tykkäämällä sitten myös vahvistatte sen, mitä olette minulle tilanneet. Että tää selviytyminen tässä on sitten teidän ansiotanne sitten. Mitä enemmän tykkäyksiä, mitä enemmän kommentteja, mitä enemmän tilauksia, niin sitä enemmän mä voin selvitä täällä. Ja sarja. Tämä sarja tietenkin kestää. Tietysti minä voin rajoittaa myös niitä juttuja, mitä te minulle sanotte, että jos vaikka esimerkiksi timanttisuojukset, niin kuin esimerkiksi voi itse tuolta ampua jo yksi tommonen muoto. Älä osu. Tää rakenta tätä täältä sisäpuolelta. Koska tommonen saa aikaan pahaa vauriota puutalolle. Sitten lisää lautoja. Tää rakentaa jo katon. Taitaa käydä niin, että tässä mun taloissa tulee moniväritalo. Näin tulee. Kun olen tämän talon saanut rakennettua, niin katsotaan sitten jotain tekemistä täällä. Ja tietysti te voitte kommentoida haasteita, mitä minun pitäisi tehdä. Esimerkiksi tapaa 10 zombipigmeniä ja rakenna vaikka toi takka ja no, se on helppo. Mutta eipä sokka. Tää eka saajan kommentoida silleen, että saan ton Flint and Steelin ja silleen.
tää craftin pöytä tänne. Soihtuja. Näin, nyt on vähän valoisampaa. Nattia saa pysyä tällaisena, mikä se nyt on. Näin, puutalo Netherissä. Seuraavaan jaksoon sitten kommentoikaa, mitä haluatte minulle tänne ja silleen haasteita. Ja tykätkää videosta, tilatkaa kanavani ja näin poispäin. Moikka!